Terve. Sitten ruvetaan laittaa kangasta. Eli viimeksi tehtiin tämän mehiläs vaan hommat näihin ja nyt meillä on ihan smooth pöytä ja vielä tsekkasin laserin kanssakin, niin nyt on ihan kaikki reunat on samalla tasolla. Ja ennen kuin laitetaan tuo lakanat tai kangas tuohon noin, niin tää vähän paineenmon kanssa peräytän. Jos siinä jotain pientä, mä oon nyt harjannut ja imuroinut sen kyllä hyvin, mutta aina näistä jostain saattaa jotain pientä skrömmäleitä irrota, niin ihan kevyesti paineilman kanssa puhallaan sen puhtaaksi. Pahoittelen, jos tämä kompura lähtee päälle, se saattaa hetken pitää vähän kovaa ääntä, mutta katsotaan. Noin, se riittää. Sitten me laitetaan letkuun tämän naulaan kiinni. Mulla on tässä nyt, tähän ensimmäinen kerta, kun mä laitan tämmöstä kangasta. Mä oon YouTubesta kattellut erilaisia tapoja, miten monet muut laittaa. Ja mulla on yksi strategia, miten missä järjestyksessä tehdään ja katsotaan miten se onnistuu. Mä laitan ensimmäiseksi näihin keskipusseihin tommoset pienet kankaan soidot. Leikkasin tämmöset pienet soidot valmiiksi. Toiseen puolelle mä laitinkin jo. Niin on se tänne nää testiä. Lähinnä kun tästä tavassa kun mä teen, niin mä joudun tämän keskipussin kohdalta tekemään leikkaamaan sitä kangasta, niin sit sieltä saattaa jäädä vähän paistelemaan jotain. Tätä ihan ylös saakka, ettei sit vaan tuu mitään haittaa. Siinä olisi niinku odottelemassa. Sitten itse kangas tietenkin. Tää on se sama palo, mikä me sitten silloin kun me leikattiin, niin jäi nyt sitten pöytäkankaaksi. Ja se olisi tarkoitus sitten vähän tähän sitten levitetään. Täällä on jotain skrömmäritä vähän. Otetaan niitä vähän suurempia pois. Katsoo vähän, että kummit pääsee tulee. Tää on nyt alapinta tämmönen. Ja meillä on tää pelipinta täällä jo. Tästä on vähän ylimääräisiä lankoja pois. Vedetään tää. Tänne näin. Meillä on vähän nafti tää meidän kangas. Täytyy vähän asetella sitä tarkkaan, ettei
lähetä tota, on tää toisessa päivässä vähän reippaammin, niin voidaan ottaa vähän sinne päin. Vähän ekstra lisää. Tommonen. Noin. Mistä tää homma niinku nyt sitten, pistetään vähän tänne päin vielä noin, lähtee, niin niin. Vedetään tänne pitkät sivut ensin tota, tänne. Mä käytän nyt, aloitan tästä tota noin. Laitan tänne nyt muutaman teachin. Sitä vaikka 4. Näin se pysyy siinä hyvin. Ja. Sitten vedetään tähän toiseen päähän. Nyt täytyy vaan aika hyvin pingottaa se. Mistä ei sit kukaankin tietää, että kuin tiukkaan tätä pitäisi niinku vetää. Jaa, ei sitä kukaan meidän tule kertomaan, niin sitten menetään se vaan mutulla ja tota noin, onko se sitten oikein tiukkuus vai ei, niin mistä sitä sitten kukakin tietää. Ai nyt koitan vetää vähän tuota tänne liikaa tuota päin. Täältä puolet varastaisi sitten. Pingotetaan sitä niin paljon kuin uskalletaan, ettei se lähde tota näin repeämään. Neljä sinnekin jo. Nyt meillä on kolmesta se kiinni jo. Nyt sit vaan vedetään tänne. Mä kuulen tänne reunaan päin mahdollisimman tiukkaan. Se nyt sit vetää. Kiristyy sit vähän siihen. Mutta huomaatte, kyllä se aikapaan sitä niinku on. Sinnekin jo. Nyt meillä olisi tota noin laitettu kulmista se. Mitäs me sitten tehdään? Sitten tehdään noin keskipussit. Otetaan vaikka ensin täältä puolelta. Eli meillä on tää keskipussi tässä nyt, niin. Mä koitan nyt, kun mä vedän tähän niitti, niin tätä vetää tänne keskelle päin. Mahdollisimman piukkoa. Ja sit mä laitan siihen kanssa.
kolme ja sitten samoin tämä toinen puoli, niin vedetään nyt tänne päin, niin saataisiin tähän keskelle vähän löysää. Pelivaraa sit kun veikataan se. Laitetaan siellä toinen puoli. Ja tosiaan toi kompura saattaa alkaa itteksen tossa laulomaan, niin sitä ei kannata säikähtää. Toinen puoli samalla tappaa. Vedetään tänne päin ja sitten reunaan päin. Ja noin, siellä on kolme nittiä. Noin. Sitten voidaan laittaa tää keskelle. Keskellekin oikeastaan voitais laittaa. Saadaan toi laitettua rypyt sieltä pois sitten. Katsoin, mitä tässä nyt sitten oikein loppupäivässä tulee. Ladataan meille pyssyt ja
jatketaan hommia. Toinen päätö. Keskelle. Ilmoitetaan se taas tuosta mahdollisimman hyväksi. Noin. Ja. Sitten oikeastaan voitais laittaa nää päädyt vetää se piukkaa. Niitä ei voisi laittaa vähän vaaka-asentoon. Mä tein tossa vahingossa pystyy, mutta ei kai sinne väliin, miten niitä sit pingottaa sitä vai. Noin kohdasta, mistä mä laitan, niin vähän sitä niin pingottaa. Toinen pääty laitettu. Saas nyt katsoa, miten tää äkkiseltä, niin se alkaa vielä kauhean huolta näitä, mutta miten tää nyt tulee onnistua sit näin YouTube-katselijana, niin vedetään vähän piukkaa. Yeah.
on liian piukassa, niin eihän sitä nyt sitten ketään muuta voi syyttää kuin itseään, kun ei tilannut sitä hommaa. Niin. Vaan lähti itse tekemään. No, eiköhän tästä ihan ainakin vielä sinne luotto, että jotain tästä tulee. Aika kova hellepäivä tuli tuolla heinäkuuta ja ollut muutenkin tänä vuonna niin tosi kovat helteet Turussa, no itse asiassa koko Suomessa. Ja vedetty ja ne on sivut kaikki vähän tekemättä. Ja meillä on nyt näissä kulmissa vähän tuommoista niinku ekstraa. Ja meidän pitäisi jotenkin se saada hyödynnettyä. Tietenkin tuo keskeltä se pitäisi lähteä sitten ulospäin. Mulla ei ole vähän sitä leikkaa, että mä saan siihen kuitenkin työ pintaan. Vaihtaa uusi terä. Taas uusi terä paketista, jos se oleks kannaskin vähän paremmin leikkautus. Mulla ei ollut tosiaan tarkoitus täältä leikata, mutta ilmeisesti on nyt lähtenä tietysti. Kyllä terä kannattaa aina vaihtaa. Vaihtaa noin. Ja en ole itse oikein vieläkään tähän sinne taipuu, et joutuu varmaan vieläkin tosta vähän ottaa lisää. Joo, otetaan ihan vähän vielä. Työskentely varaa vähän lisää siihen, että saadaan venettyä sinne. Tässäkin mä niin samalla, että mä venytän säkkiin päin tätä kangasta, että kaikki mahdollisimmat niin saisin siitä pois sitten. Kyllähän tämä tietenkin, jos miettii, katsoo siellä YouTubessa ihan niin kuin ammattilaisesti näitä hommia tekee, niin
niin kuin helppoa se homma siellä on, niin totta kai se on helpomman näköistä, kun sä teet hommia niin kuin moneen kertaan. Ei toi nyt huono niin kuin ekaks pussiks mun elämässäni niin kuin ouet. Tuon loppurannu vois niitä tuon pöydän allekin, mutta en leikkaa sen pois. Mitä siihen vielä pani? Kuuma on kyllä. Joo. Ja tää nurkka mä käänsin tähän ulkopintaan. Eli tuon kivestä nyt ei. Kiveen sitä nyt ei voi vetää, mutta katsotaan, menisikö se tuosta toisten liittien läpi. Kyllä se. Ja ei kuitenkin siellä noin. Noin. Sitten voidaan leikata ylimääräiset vekeä. Noin. Sama täältä. Siinä on nyt eka säkki tehty. Et alkaa näitä nyt pingottaa vielä. Mä luulen, että mä teen saman tappaan nyt nää kulmapussit. Valmiiksi. Sitten kun meillä on kulmapussit tehty, niin sitten mä pingotan reunat ja sitten tehdään viimeisenä noin keskipussit. Jees, tehdään silleen, että mä näen täältä suunnasta tulemaan sitten kulmasäkkiin. Kohtuullisen näköiseksi. Sieltä kotikamerasta ei näe mitään, mutta että mä voisin ottaa vähän kameraa vähän lähemmäs. Nyt kun on päässyt vähän jyvällä, että miten tätä hommaa tehdään. Noin. Joo. Käytetään sitä reuna. Reuna noin. Ja vedän sen sinne.
Tämä on kyllä aika kätevä mikä parta on heillä tehdään näissä hommissa. Näkyykö se sinne mitenkään? Jos saataisiin siihen vähän vaikka zoomia. No, nyt se vähän paremmin näkyy. Näkyy, että mitä siinä touhutaan. Jos mulla olisi enemmän ekstraa tässä, niin pystyisin tän niinku ilman leikkaamatta niitä tekemään, mutta en nyt näin ensimmäisen kertaa ainakaan kun teki, niin en saanut sit niin paljon tulemaan sitä ekstraa. Sen verran nyt, jos joku se miettii, niin joka näitä hommia on vähän enemmän tehnyt kuin mä, kun tää on mun ensimmäinen kerta, niin ei perkele, ei noin, niin saa laittaa sinne mun noin palautetta, koska rekordi taas loppus. Taas vuodet loppu. Tää on tuon lisää. Myydä muutamia varoja. Niin. Ei se paljon auta, kun vaikka ois itse koittanut vähän kysellä joltain ennen kuin alkaa tekemään, niin ei niitä kauheasti niitä ne voi ole. Et sitten jos vähän niinku pistää pesetaa pöytään, niin alkaa kaverit, mutta se tulee sitten itse sit laittamaan. Et se on sitten eri projekti tehdä itse. Itse kun noin antaa joku kaverin tulla tekemään. Sitten tää kiristetään sitä vähän vielä. Sitten tää on vielä yksi. Noin. No, mutta on aika hyvä, kun sitä tämän reunan kanssa käännetään se. Se kans tänne näin alas ja vedetään tuohon ainakin yksi, onko sitä toinen vielä?
kielun päänä. En ole niin mitään maksanut. Tän voisi periaatteessa nää ylimmäiset röönsyt tonne allekin, kun siellä on se vastuulevy, niin vetää sinne sieltä. Sieltähän mä siitä vanhoin niitteen kaipelin pois. Varmaan niin kun nää timpi tulee silleen, kun sen kääntää sinne. Että leikkaa sen sitten, mutta... Noin. Sitten voidaan leikata näitä. Noin. Ylimääräisiä. Siinä on se yksi, kolmas säkki jo. Vähän siinä on pientä tommos, mutta ei haittaa. Sitten tehdään täällä tuo viimeinenkin. Sitten laitetaan reuna seuraavaksi. Pitäisikös toi pala? Yristetään vähän. Yristetään vähän piukalle sitä ja sit koitetaan laittaa sinne. Vähän se tarttis niinku painaa tuohon. No nyt on aika hyvä. Hallitsemaan sillä yhdellä. Ei se niin helppoa oo, kun ei oo tekniikka hallussa. Miten sen kannattaisi siihen? Laitetaan vaan yksi nytti kerrallaan. Ja sit vähän pingotetaan. Hiki tässä hommassa kyllä tulee. Jos sen haluaa välttää, niin kannattaa ehkä sijoittaa sitten toi pöydän laittaminen vaikka talvikauteen tai keskellä hellettä, niin ei ehkä nyt ollut. Tää oli muuten vähän viileämpi viikko ja mä ajattelin, nyt mä teen sen. Se olikin sitä, kunnes se sitten... Kunnes se sitten lähti uudestaan nousuun tuohon.
tälleen näitä. Ei oo mitään rakettitiedet tääkään kyllä. Aika vielä ollu, et katsotaan sit miten tota pallo liikkuu. Tuleeko siinä sitten sellainen olo, että ei perhana olisi pitänyt sittenkin antaa joku, joka osaa nämä hommat jo niin tehdä. No. Noin. Nyt meillä olisi tota neljä pussia tehty. Keskipussit. Mä teen ne kyllä viimeisenä nämä pussit. Mut nyt me tehdään tää reuna. Eli pingotetaan tää reuna nyt sitten samalla tappaa kun ne päädyt. Eli meillä on tässä kohtaa nyt liitet, niin aloitetaan tuosta keskeltä ja vedetään sitä. Vedetään se piukkaa. Tää vedetään siihen pari niittiin. Ja sit lähdetään työstämään sitä. Työstämään sitä tänne keskipussiin vai? Keskeltä tuonne keskipussiin tehty ja nyt meillä on sitten tää alue, niin otetaan sieltäkin taas tuohon keskelle tuota vetoja, pingotetaan ja laitetaan pari snadia siihen ja sitten taas tästä keskelle. Tuleeko sitä hyvää? Ei kyllä pysty tota noin tällä kokemuksella vielä sanomaan, että mitä tästä tulee, mutta noin, nyt olisi tää reuna tehty. Kierretään toista kautta. Riittääkö meidän kangasta? Ei muuten riitä. Tässä päätettiin jo ryssiä, että homma vedetti liian piukalle toisen puolelle. Näin siinä sitten käy. Ei enää tuu täältä. Noniin. Ja oleks te vielä? Te olette näkeen pitkästi
Että on ollutkaan tätä kameraa siinä pitkän aikaa. Pistetään vähän kauemmas toi. Joo. No nyt tässä kävi silleen, että kun mä pistin tuon toisen puolen piukkoon, niin meillä ei jäänyt tänne enää riittävästi varaa. Nyt mä joudun ottaa tuon toisen puolen niitit irti. Et vaikka mulla oli täällä nämä niitit kyllä oikeassa paikkaa, mutta mä vedin tuossa keskellä sen liian piukkoon, niin sitten ei mulla ollut. Mä en saa täältä enää sitä. Täällä enää vedettyä niin paljon, että mä saisin sen kiinni. Joo. Nyt täytyy vaan purkaa noin tuot pois ja tehdä uudelleen, mutta ei saa vetää, mä vedin liian piukkoa, ei saa vetää liian piukkoa sitä. Ei tässä onneksi mitään niinku peruuttamatonta tapahtunut. Et totta kai se aina harmittaa vähän, kun jotain mokailee, mutta joo, ei mitään, pistetään poikki video tähän kohtaan ja mä naputtelen niitit sieltä pois ja jatketaan. Tehdään toinen video tästä perävaihdosta ja niin, missä mä jatkan hommaa. Näin.